Vielä lopuksi ennen paneelia tarjoillaan kuulijoille alkutuotannon ja yrittäjien kommenttipuheenvuorot. Mika Kuismanen tuo tilaisuuteen Suomen yrittäjien terveiset ja tarkastelee kansainvälistymisen mahdollisuuksia pääekonomistin silmin. Ja MTK-maatalousjohtaja Johan Åberg avaa lisäarvon rakentamisen tärkeyttä koko arvoketjun näkökulmasta. Kuulemme myös, miten MTK näkee elintarvikeviennin potentiaalin tulevaisuudessa. Juhan ja Mika, olkaa hyvät. Kiitoksia ja hyvää aamupäivää kaikille ja kiitokset aluksi tätä hyvistä esityksistä ja puheenvuorosta tähän mennessä. Mä kuulin tänä aamuna hyvän kiteytyksen tuosta taloudesta PTT:n toimitusjohtajalta, ja hän sanoi, että demokratian täytyy voittaa diktatuuria, ja tämä ei onnistu ilman kasvua, koska silloin ei ole mitään positiivista näkymää paremmasta, eikä ole mitään jaettavaa. Ja kyllä tämä pätee aika hyvin myös minusta tähän niin kuin maatalouteen ja elintarvike niin kuin tuotantoon. Täytyy olla niin kuin näkymää paremmasta, täytyy olla kasvua. Et se on se ainoa tie niin kuin eteenpäin. Ja tämä on itse asiassa se niin kuin ajuri meillä MTK:ssakin ollut, että miksi me ollaan lähdetty niin voimakkaasti panostamaan tähän vientiin ja elintarvikeviennin kasvattamiseen. Meillähän alkutuotannossahan on oikeastaan pitkään jo ollut kamppailtu heikon tulo- ja kannattavuuden kanssa, ja oikeastaan tämä tilannehan tuossa, niin kuin varmaan moni tietää, niin Venäjä-embargon jälkeen tämä on sitten paheni, tai silloin oli semmoinen tavallaan iso tiputus, ja on ollut aika vaikea päästä takaisin niihin parempiin lukuihin, mitä oli silloin ennen tätä Venäjän tilannetta. Paljonhan on käyty myös keskustelua tässä ruokaketjun sisällä ja myös ruokaketjun ulkopuolella tästä ketjun sisäisestä rahanjaosta. Tämä on sinänsä niin kuin tärkeä aihe, mutta ollaan todettu ja että kyllä se keskustelu on paljon helpompi ja myös rakentavampi silloin, kun se jaettava kakku kasvaa. Että jos meillä ei ole kasvava rahapotti, mitä jakaa sen ketjun sisällä, niin tästä tulee aika ikävä ja repivä keskustelu. Että siinäkin mielessä se on niin kuin kaikkien etu ja oikeastaan edellytys sille, että myös alkutuotannossa viljelijä pärjää paremmin, on se, että meillä on saadaan kasvua lisää rahaa jaettavana. Olen välillä katsonut vähän kateellisena esimerkiksi länsinaapuria, kun keskustelee ruotsalaisviljelijöiden kanssa, niin he kehuvat, miten hyvin heidän markkinat ovat kehittyneet, kun väkimäärä kasvaa joka vuosi, on hyvää geneeristä kasvua muutama prosentti vuodessa, ja se tavallaan pitää markkinat ja markkinatilanteen niin kuin hyvänä. Meillähän ei ole sama tilanne, ja Suomi siinä mielessä poikkeaa monesta muusta Euroopan maasta, että meillä ei ole semmoista luontaista kasvua, ja silloin on vielä tärkeämpi katsoa Suomen rajojen ulkopuolella, että mistä sitä kasvua löytyisi, kun kansakuntana syödään varmasti sinänsä ihan riittävästi jo, että sen varaan ei kannata paljon laskea. Ei pidä myöskään unohtaa se niin kuin ruokaketju ja ruoantuotannon yhteiskunnallinen merkitys työllistäjänä. Ruokaketjuhan työllistää yli 300 000 ihmistä, ja tämä on myös erittäin tärkeä nyt ihan ottaen huomioon näitä viime päivien keskustelujakin ja tätä julkisen talouden tilannetta. No se, mitä myös on hyvä muistaa, mitä tuossa on tullut jo aikaisemmissa puheenvuorossa, muistaakseni Esa sen sanoi hyvin, että Suomessa tuotetaan maailman parasta ruokaa. Tätä me ollaan todettu MTK:ssakin moneen kertaan, mutta maailman parhaimmasta ruoasta ei ehkä ainakaan meidän mieltä tänä päivänä makseta sellaista hintaa kuin pitäisi maksaa, ja ollaan myös nähty keskustelu, joka liittyy esimerkiksi ruokaturvaan, ilmastonmuutokseen, niin kyllä meillä on aika paljon vastauksia niihin tärkeisiin globaaleihin kysymyksiin Suomen ruoantuotannossa. Eli meillä on kyllä valtavat mahdollisuudet suomalaiselle ruoalle ympäri maailmaa. Niihin mahdollisuuksiin pitää osata tarttua. Ja
se, mitä nyt tarvitaan mun mielestä, on tämä luottamusteema on hyvä. Me tarvitaan lisää luottamusta, lisää yhteistyötä tähän koko ketjuun. Minusta olisi hyvä myös, että me tuottajat olisimme vahvemmin mukana tässä maailmanvalloituksessa, jos niin nyt kehtaa sanoa, koska se on myös ihan todettu asia, että monen tekijän osalta, mikä tavallaan tekee sitä suomalaista ruuasta niin erikoisen ja tavallaan maailman parhaan, niin on hyvin vahvoja kytkentyjä nimenomaan alkutuotantoon, miten siellä pellolla ja miten siellä kotieläintuotannossa tehdään. Ja toinen asia, tässä tuli myös hyvin esille aikaisemmissa esityksissä, miten tärkeä suhteet on ja se, että suhteet pidetään kunnossa. Meillä on myös tuottajina, meillä on hyvin laaja kansainvälinen verkosto ja me ollaan monesti myös pohdittu, että me voitaisiin myös, jos tarvitaan, niin auttaa siinä. Meillä on hyviä suhteita ympäri maailmaa päättäjiin ja politiikkoihinkin ja näillä suhteillakin on monella markkina-alueella erittäin suuri merkitys, että miten päästään markkinoille. Elikkä lisää yhteistyötä, lisää rohkeutta ja pitkäjänteisiä investointeja tähän näihin uusiin mahdollisuuksiin. Se on se, mitä minusta tarvitaan. Ja tämä Board Via on minusta erittäin hieno esimerkki. Minulle on monesti sanottu, että Suomi ei ole Irlanti. No, se pitää paikkansa, mutta minusta me voitaisiin näissä asioissa kyllä ottaa aika paljon esimerkkiä ja olla ehkä edes vähän enemmän irlantilaisia tässä ruoan viennissä. Kiitos. 3 minuuttia. Joo, Mika Kuismanen täällä. Moi ja hyvää huomenta kaikille. Aikaa on siis 3 minuuttia, niin käyn varsin nopeasti ja nostan tässä ehkä sellaisen tematiikan esille, että paljon tässä nyt puhuttu viennistä ja luottamuksesta, mutta mun mielestä se on tässäkin ketjussa niin kuin vain osa totuus tai osa kuva. Eli kyse on itse asiassa niin kuin aidosti yritysten kannalta ja koko kansakunnan kannalta näistä globaaleista arvoketjuista. Mä perustelen sitä sillä, että kun me mennään ja katsotaan itse asiassa panostuotostilastojen tuonnin käyttötulotaulukkoa, niin me usein ajatellaan, että elintarvikesektori olisi jotenkin vain kotimaisen tuotannon ja kotimaisen toiminnan varassa. Mutta näinhän ei ole. Et jos me katsotaan tuonnin osuutta välituotteista, niin esimerkiksi kala- ja kalastustuotteissa se on 56%, elintarvikkeissa, juomissa yli 30% ja jopa maatalous- ja riistatuotteissakin se tuonnin osuus välituote puolesta on 15%. Eli tämähän herättää sen kysymyksen, tai on väistämättä tuo esiin sen kysymyksen, että se luottamus tähän ketjuun ei ole mikään kansallinen kysymys. Ja jos sitä luottamus tähän ketjuun ei ole niin kuin siinä koko globaalissa arvoketjussa tai sitten siinä kotimaisessa alihankintaketjussa, niin on vaikea kuvitella, että me pystytään se luottamus tähän järjestelmään säilyttämään. Ja mä luulen, että tämä kumpuaa vähän sellaisesta näkökulmasta, että Suomi on jotenkin pieni, avoin, vientivetoinen talous. Itse asiassa näin ei ole. Kun katsotaan tilastoja, niin Suomi ei ole mitenkään erityisen vientivetoinen. Me ollaan semmoinen keskimäärin vientivetoinen talous. Mutta se, mikä meille on tärkeää myös täällä elintarvikealalla, joka mun näkökulmasta ehkä usein vähän jää paitsioon, on nimenomaan se, että me ollaan tosi riippuvaisia globaaleista arvoketjuista. Sen korostaminen tämän tehokkuuden ja suomalaisten tuottajien ja suomalaisten kaupan menestymiseen, suomalaisten yrittäjien menestymiseen on äärimmäisen tärkeää. Se on paljon tärkeämpää, kun me puhutaan vain siitä viennistä. Meillä ei ole tälläkään sektorilla vientiä, jos meillä ei ole sitä globaalia arvoketjupohjaa. Eli
Mun ehkä niin kuin kontribuutio, josta sellaiseksi voi sanoa tähän keskusteluun, on nimenomaan se, että me tietyllä tavalla sahataan omaan jalkaamme koko tässä problematiikassa sekä yritysten että myös muiden kannalta, jos me liikaa keskitytään tähän kansalliseen näkökulmaan ja vientinäkökulmaan. Kiitos. Kiitoksia erittäin paljon.